katsotaas nyt tällä tän netin nopeuksia vähän. Sieltä pitäisi vissiin tulla uusi modeemi ja testiin. Onko mitään eroa modeemissa? Välillä nämä netit tuntuu jotenkin pätkivän ja näyttää vähän mitä sattuu, kun vertaisin puhelimen Fifiin. Katsotaas, aika surkealta näyttää. Aika surkealta näyttää toi uppi. Tää pitäisi olla joku 600. Onko se nyt Mekan liittymä? Ei oo häävi tämä. Tää on kaapelinetti. Kokeillaan ilman kaapelia. Kokeillaan sitten LANilla sama homma. Muuttuuko mitään? Eipä taida paljon parantua. No vähän parantuu uppi. Ei paljoa. Tällaiset tuli nyt VLANilla. Katsotaan sitten paljon puhelin ottaa nopeuksia Fifillä, eli eikö se nyt ole sama kuin VLANi. Katsotaan paljon puhelin antaa. Liittymähän on DNA. Katsotaan mitä puhelin näyttää. Sehän menee niinku pitääkin ihan tonne pohjaan asti. Tämän mukaan niin kuin kaikki pitäisi olla ihan jees, nämä nopeudet. Miksei se on läppärin kanssa? En ole nörtti, en tiedä. Nämähän on niin kuin ihan, nämähän on jo loistavat. Mutta nämä ei ole todellakaan loistavat. En tiedä, kokeillaan uutta modeemia, auttaako. Jos se auta, niin lähetetään takaisin. Jotain outoa on mun mielestä. Kyllä tälläkin pärjää, mutta eihän tää nyt ole todellakaan verrattavissa tähän. Mietityttää vaan, että miksi maksat liittymästä, jos ei saa sellaisia nopeuksia kuin luvataan ja... Sitten muutenkin se välillä pätkii. Katsotaan. Äsken oli tuo johto vielä kiinni, mutta kyllä se äskenkin piti olla VLAN yhteys. Nyt tuli tällaiset lukemat. Nämä on ihan onnettomat. Ihan onnettomat on kyllä. Katsotaan muuttuuko, kun vaihdetaan modeemia. Liittymä on tämä. Netti 600M. Tän niminen on vanha modeemi ja tän niminen on uusi modeemi, mikä tulee testiin. Mielenkiinnolla odotan, että on, auttaako yhtään. Vähän epäilen, ettei nopeudet muutu miksikään, mutta pakko kokeilla. Ei toi nopeus mun mielestä normaali ole. Katon taas vielä DNAn. Testillä. Tässä on nyt taas toi Ethernet-kaapeli kiinni. Mut joo, samaa surkeutta tää on tääkin testi, ettei näillä testeillä paljon eroja oo. Eihän tää tällänen, tämähän ei mistään kotosin. Ihan surkea. Joo, täällähän lukee näitä. Surkeeta on. Mutta nyt testataan uutta modeemia, kun käydään sen sitten hakemassa.
tuohon vanhaan modeemi ei ole matkaa kuin olisiko 3 metriä. Ei se ole missään kilometrin päässä. Joo. Tällaista. No niin, tässä on tää vanha purkki. Vanha purkki on tässä, tän näköinen. Tän näköinen on vanha purkki. Katsotaas nyt sitten tota uutta. Joo, tässä on nyt sit uusi. Tää on vähän pyöristetympi malli. Sama vehe varmaan käytännössä. Pieniä parannuksia tehty. Liittimet on melkein samat varmaan. Tekee vanhat liittimet. Ei muuta kuin pistetään se paikalle ja tulille. Joo, ei taida tää uusi purkki olla sen parempi. Tää on nyt vissiin 3 tuntia tässä vilkutellu ja 2 kertaa on jo tän resetoinnu. Valot vaan vilkkuu kun joulukuussa sekä internettiä meinaa yhdistää millä, eli ei pääse. Kaikki piuhat on kunnossa ja ei niissä pitäisi olla mitään, mutta tää tässä vaan vilkuttelee ja ei taida täällä päästä nettiin sitäkään vähän kuin tuolla vanhalla. On nää kyllä vehkeitä, ei voi muuta sanoa. En tiedä mikä tässä mättää. Rupeettais nyt soittelemaan mihinkään DNAlle sitten, että pakkoa se vissi on huomen pirauttaa se nyt tästä yön aikana yhdistä tai jotain. Nää valot pitäis olla vihreänä ainakin vissi, että sitten tää on pitäis olla yhdistetty. En tiedä. Taidaan laittaa vanhan takaisin ja silloin ainakin pääs netti jotenkin. Tai välttävästi. Ei näytä hyvältä tääkään taas. Katellaan, ihmetellään. Nonni, uusi päivä ja uudet kujet. Nyt se näyttäisi toimivan. Eihän tässä nyt taas tullut ajateltu, että se vaatii puhelinsoiton DNAlle, että ne ottaa tän käyttöön niin sanotusti tämän uuden boksin. Se vaatii semmosenkin homman. No, taas on vähän viisaampi. Nyt se näyttäisi toimivan. Kaikki valot palaa niin kuin pitää. Katsotaan sitten, paraneeko ne nopeudet yhtään. Epäilen. No niin, nyt rupeaa muuten näyttää jo vähän niin kuin paremmalta. Sehän menee heti tappiin niin kuin pitääkin. Joo, nyt näyttää niin kuin normaalilta. Mutta vaihtamalla paranee. Välillä paranee vaihtamalla. Alkuongelmien jälkeen, niin joo. Kyllä se vaan paranee. Vaihtamalla. Mitäs puhelimen wifi sanoo? Joo, heittämällä menee tappiin asti. Joo, näyttäisi toimivan. Kyllä tässä tapauksessa nyt se vaihto kannatti uudempaan modeemiin. Ja vähän parempaan taas. Ei tarvi lähetellä takaisin. Tällä mennään.